Se avaa kaikki ovet tulevaisuudelle. Nätisti sanottuna. Mähän menin siihen diabeetiseen koomaan. Ihan noolon kataa. Mä niinku haluun leikkiä mun terveydellä. Mä niinku haluun leikkiä mun terveydellä. Oksennus alkaa lentää. Oksennus alkaa lentää. Ei se saa Aivan, kyllä. Ei se saa Aivan, kyllä. Elimistö menee hapoille. Ei se saa Elimistö menee hapoille. Ei se saa Nyt mä mittaan mun verensokerin. Otetaan verestä se verensokeri. Kakkosella tulee tosi niukasti. Nätisti sanottuna. Mun pitää piikittää sormensa. Jos ne laskee niinku yli, elimistö menee hapoille. Mä niinku haluun leikkiä mun terveydellä. Mä oisin juomaan. Mä henkisesti voinut paljon paremmin. Nyt mä mittaan mun verensokerin. Otetaan verestä se verensokeri. Mun pitää piikittää sormensa. Sit sun pitää puristaa sitä verta. Tää koja menee päälle. Se piippaa ja nyt se on valmis. No niin, no nyt se on ihan ok. Jos ne laskee niinku yli, oksennus alkaa lentää, elimistö menee hapoille. Ei se oo ok. Ei se oo ok. Ei se oo ok. Se avaa kaikki ovet mun tulevaisuudelle.